jolla paljon mietittävää, millä tavalla hyvät ylivoimapuolustajat kaikki saadaan tyytyväiseksi YV-peliajasta. Ja näin vähän epäilen, että tänään JYP pelaa molemmilla ylivoimaketjuilla kahdella puolustajalla. Kemiläinen! Erik Perrinin loistava poikittaissyöttö ja Valtteri Kemiläinen viimeistelee SM-liigauran toisen maalinsa. Ensimmäinen YV-tilaisuus, sitä JYP ei jätä käyttämättä. Kemiläinen maalin tekijänä, Erik Perrin maalin syöttäjänä. Maalintekoaika 12.23.